Niklas, miksi susta on kiva olla Hämeenlinnan kaupungilla töissä? No siis aika monestakin syystä. Ehkä kaikkein hienointa on tietysti tämä yhteisö. Meitä on niin paljon täällä osaajia ja monelta alalta, että tämä on jotenkin huikeeta, minkälaista osaamista täällä on. Ja sitten toisaalta se, että kaikki mitä tehdään, niin näkyy tuolla kaupungilla. Joo. Ja me kyllä tosiaan tehdään yhdessä hommia. Täällä saa kokeilla, täällä saa todella kehittää. Sitten täällä saa välillä vähän mokaillakin. Vai joo, mitä? Kyllä. Joo, kyllä. Sitä saa mokaillakin ja on tullut mokattuakin, mutta niistä jotenkin aina oppii. Ja sitten jotenkin hienoa on myös se, että sit voi peilata niin työkavereiden kanssa sitä, että miltä tämä nyt tuntuu ja mennään aina eteenpäin. Joo. Mä veikkaan, että tulee monelle aika yllätyksenä, kuinka ketterä organisaatio me ollaan. Että täällä ollaan niin tosi joustavia, tosi joustavat työn tekemisen tavat. No se on totta, joo. Ja siis silloin kun itse tuli kaupungille, niin tää jotenkin, se oli semmoinen, mikä yllätty. Ja täällä on vaikutusvaltaa. Siis täällä kuunnellaan ihmisiä ja asiantuntijoita. Meitä pidetään asiantuntijoita. Se on jotenkin hienoa. Arvostetaan. Kyllä. Sitten on hienoa, että voi sanoa, että on 1900 työkaveria. Ja musta tuntuu ihan, että me pidetään toisistamme myös huolta. Joo. Ja miten tänne pääsee? voi laittaa hakemuksia, meillä on aina paikkoja auki, niitä voi seurata niitä kaikissa kanavissa. Mutta voi tulla harjoitteluun, korkeakouluharjoitteluun tai sitten kun kuulee kaverilta, niin kannattaa tarttua puhelimeen. Täällä Hämeenlinnassa saa todella kehittyä huippuosaajaksi, että omaa uraa voi kehittää ihan loputtomasti. Itse olen ainakin ollut yllättynyt siitä, että meillä täällä Hämeenlinnassa on todella monipuolinen ja ketterä työyhteisö ja meillä ei ole tarpeettomia kynnyksiä. Ja täällä on todella hienoa olla töissä, kun voi samalla joka päivä oppia itsekin jotain uutta. Olisi todella hienoa, että juuri sinä tulisit meille töihin.